Ville Saksi, millaisella metrokoeajolla me olemme tällä hetkellä? Me ollaan ihan normaali koeajolla, eli meitä joka toinen viikko ihan normaali liikennettä simuloidaan erilaisia tilanteita, ja me ollaan ihan tällä ja myöskin uudessa M300-metrojunassa. Mitä se tarkoittaa, se uusi juna? Tämä tarkoittaa taas sen viimeisin juna, jota nyt sitten HKL on investoinut, ja, eli tämä tarkoittaa sitä, että näette, että tämä on tämmöinen valoisa avara metrojuna ja turvallinen. Milloin tämä matkustajaliikenne nyt päästään aloittamaan tuonne Tapiolaan? Eli me ollaan arvioitu, että kesäkuun alussa meidän kaikki rakennustyöt tulee valmiiksi ja kaikki testit ja hyväksynnät. Ja HSL ilmoitti, että varsinainen liikenne alkaa kerralla sitten elokuun puolessa välissä. Millaisia turvallisuusnäkökohtia pitää vielä ottaa huomioon? Eli me tehdään paljon testejä näistä järjestelmistä. Järjestelmiä on 10, yli 50 ja ne pitää järjestelmän toimia yhteen saumattomasti. Ja sillä varmistetaan, että metro on kaikissa olosuhteissa turvallinen ja käyttövarma. Eli on siinä mielessä tosi tärkeää, että ei oteta metroa niin kuin liian aikaisin käyttöön. Ja mitä mehän nyt tehdään? Sanoit tuossa aikaisemmin, että tämä juna ajaa noin 80 kilometrin tuntivauhtia, niin minkä takia tämä ajaa nyt tällaisella nopeudella? Ihan sen takia, koska tämä tulee olemaan se nopeus, jolla sitten metrojuna liikkuu, ja tässä on ihan normaalia junaliikennettä simuloidaan, eli sen takia. Eli tässä nähdään, miten nämä junat toimii, miten kuluu ja onko jotain häiriöitä. Eli sen takia. Vielä pitää loppuun kysyä, että pitääkö tämä teidän viimeisin aikataulunne nyt metron valmistumisen suhteen? No, meillä on paljon testejä takana, mutta toki on paljon testejä edessä, eli tällä hetkellä lähdetään siitä, että pitää, mutta ainahan voi tulla yllätyksiä näin isossa hankkeessa.